uutisista. Hyvää huomenta. Poliisioperaatio Turun saaristossa nosti ulkomaalaisten maaomistukset jälleen pintaan. Keskushermostoon vaikuttaville unilääkkeille pyritään kehittämään uusia vaihtoehtoja. Euroopan avaruusjärjestö valmistelee avaruusaluksen lähettämistä kohti aurinkoa 500 asteen paahteeseen. Viikko alkaa laajalti poutaisena, pohjoisessa tulee sateita. Keskusrikospoliisin suuroperaatio Turun saaristossa on nostanut jälleen esiin huolia ulkomaalaisten tekemistä maakaupoista. Kansanedustaja Timo Heinonen sanoo kiinnittäneensä eduskunnassa huomiota venäläisten tekemiin maakauppoihin jo vuonna 2009. Näin Heinonen arvioi Airiston Helmen omistuksia Turun saaristossa. Eli en ota kantaa siihen, että mistä ja minkälaista tutkintaa tehdään. Sitä tekee poliisiviranomaiset ja viranomaiset ison operaation kautta. Mutta haluan todeta sen, että tämä Airiston Helmi on ollut esimerkiksi esillä jo pitkään, ja he ovat tehneet hankintoja sellaisilta alueilta, joista minun mielestäni ei pitäisi kenenkään voida omistaa maata. Eli se on tämmöinen Itämeren laivojen yksi pääväylä, ja silloin ei itse asiassa ole merkitystä sillä, että omistaako strategisesti merkittävän paikan venäläinen, saksalainen tai jopa suomalainen, vaan sellaiset paikat pitää olla meidän valtionhallinnossa. Ministeri Jaakko Iloniemi arvioi, että poliisin suuroperaatiossa saattaa piillä muitakin kuin talousrikoksiin liittyviä seikkoja. Iloniemi vieraili aamu-tv:ssä keskustelemassa Suomen uhkakuvista. Sinä uhkana näet tämän vai onko tämä uhka? No kyllä siihen epäilyttäviä piirteitä kyllä sisältyy. Sitä on kuvattu nyt tähän mennessä puhtaasti rikollisuustoimintana, siis talousrikostoimintana, mutta ei se kaikkia selitä, mitä tähän mennessä on nähty. Niin, millaista selitystä sieltä vielä kaipailette? No siellä on nyt muun muassa sellaisia rakenteellisia ratkaisuja, joita ei oikein normaali turistikohde tarvitse. Eli? Erilaisia laitureita ja vilkasta helikopteriliikennettä ja sellaista, vaikka kysymyksessä ei suinkaan ole mikään suuri turistikeskus. Euroopan komissio vaatii selvitystä Danske Bankin rahanpesujupakasta. Komissio pyytää Euroopan pankkiviranomaista selvittämään, mikä valvonnassa meni pieleen. Danske Bank on kertonut, että sen Viron yksikön kautta siirtyi vuosina 2007-2015 ainakin 200 miljardia euroa Viron ulkopuolelle. Pankin mukaan neljännes rahoista oli peräisin Venäjältä. Danske Bankin toimitusjohtaja Thomas Borgen on eronnut tehtävästään rahanpesuepäilyjen takia. Yhdysvaltain ja Kiinan välinen kauppasota kiihtyy. Tänään astuivat voimaan uusimmat maiden väliset kauppatullit. Yhdysvaltain Kiinalle asettamat tullit koskevat tuhansia tuotteita, kuten mausteita ja urheiluvarusteita. Tullien arvo on yli 200 miljardia dollaria. Kiina vastasi välittömästi uusilla esimerkiksi lihaa ja autonosia koskevilla maksuilla. Neuvotteluja kauppasuhteiden normalisoinnista ei ole näkyvissä. Ruotsin parlamentti eli valtiopäivät kokoontuu tänään ensimmäistä kertaa vaalien jälkeen. Uuden istuntokauden aluksi valtiopäivät valitsee uuden puhemiehen. Puhemieheksi valitaan mitä todennäköisimmin maltillista kokoomusta edustava Andreas Norlén. Hallitusneuvotteluista on povattu hankalia, koska kumpikaan suurista valtablokeista ei saanut enemmistöä valtiopäivien edustajista. Poliisi arvioi, että ajokiellot vähenevät lähes puolella, kun uusi tieliikennelaki astuu voimaan vuonna 2020. Uudessa laissa toistuvat ylinopeusrikkomukset eivät johda kortin menettämiseen, jos ylinopeus on 60 alueella alle 10 kilometriä tunnissa ja suuremmilla nopeuksilla alle 15 kilometriä tunnissa. Yksi ihminen on kuollut ja neljä loukkaantunut henkilöauton ja hevoskärryä vetäneen pakettiauton kolarissa Liperissä. Onnettomuus sattui Ysitiellä Kuoringan kohdalla. Poliisin mukaan kyseessä oli nokkakolari ja ainakin toisessa autossa oli useita matkustajia. Poliisi kertoo asiasta lisää aamupäivällä. Minna Holopainen on nimitetty STT:n vastaavaksi päätoimittajaksi lokakuun alusta alkaen. Holopainen on työskennellyt STT:ssä toimittajana, uutispäällikkönä, toimituspäällikkönä ja uutispäätoimittajana. Hän seuraa Mika Petterssonia, joka eroaa toimitusjohtajan ja vastaavan päätoimittajan paikalta.
Uuden sukupolven unilääkkeistä toivotaan vaihtoehtoa vanhoille keskushermostoa lamaaville lääkkeille. Uusien lääkkeiden teho perustuu ihmisen vireystilan säätelyyn. Lääkkeitä on koekäytetty myös Suomessa, mutta niiden tulo markkinoille on vielä epävarmaa. Kyllä se on ihan tämmöinen jatkuva vaiva. Ollut kaikki nämä vuodet. Espoolainen lähihoitaja Tytti Peltonen on kärsinyt unettomuudesta parikymmentä vuotta. Lääkkeettömät hoidot eivät ole tehonneet sen paremmin kuin lääkkeetkään. Mä oon varmaan tämän koko genren käynyt läpi, että myös ne vanhan polven lääkkeet, ne 60-70-luvun lääkkeet ja sitten kaikki uudemmat. Oikeastaan kaikki nukahtamiseen ja nukkumiseen liittyvät lääkkeet. Niin. Vanhat keskushermostoon vaikuttavat unilääkkeet eivät sovi monelle muullekaan. Osalle niillä on sivuvaikutuksia, lisäksi niiden ongelmana on väärinkäyttö. Yhdeksi vaihtoehdoksi ovat tulossa vireystilaan vaikuttavat lääkeaineet, kuten suvoreksantti, jolla on jo myyntilupa Yhdysvalloissa ja Australiassa. Lääke on useissa tutkimuksissa todettu toimivaksi ja saattaa jopa syrjäyttää vanhat unilääkkeet. Kyllä se on tietysti mahdollista, että jos ne tulevat laajemmin käyttöön useammissa maissa ja kokemukset niistä ovat hyviä, niin myös ehkä ihmiset, potilaat, unettomuudesta kärsivät potilaat sitten osaavat niitä kysyä ja pyytää. Samaan lääkeryhmään kuuluvan Lemborexantin vuoden kestänyt kokeilu on päättymässä Suomessa. Mukana oli toista sataa ihmistä. Alustavan arvion mukaan tulokset ovat lupaavia, mutta Euroopan markkinoille lääke ei toistaiseksi tule. Yksi syy voi olla se, että lääkkeiden pitkäaikaisvaikutuksia halutaan tutkia vielä tarkemmin. Pitkäaikaiskäytössä ilmeneviä haittoja ei vielä tarkkaan näistä aivan uusista unilääkkeistä, niin kuin nämä oreksini reseptoreihin vaikuttavat lääkkeet ovat tiedetä. Euroopan avaruusjärjestö valmistautuu lähettämään avaruusaluksen kohti aurinkoa. Jos aluksen matka onnistuu, se pääsee lähemmäs aurinkoa kuin avaruusjärjestö on koskaan aiemmin päässyt. Miten selvitä poikkeuksellisen kirkkaasta valosta ja satojen asteiden lämpötilasta? Tätä Euroopan avaruusjärjestö ratkoo parhaillaan. Se valmistautuu lähettämään avaruusaluksen tutkimaan aurinkoa. We are flying closer to the sun than we've ever flown before, and we'll take pictures and a lot of exciting data of the sun itself, but also of the solar wind as it emerges from the sun. Aivan kosketusetäisyydelle alus ei pääse. Välimatkaa jää suunnitelman mukaan 43 miljoonaa kilometriä. Silti lämpötila nousee määrän päässä noin 500 asteeseen. Sitä varten aluksen lämpökilpi on suojattu kerroksella murskattuja eläinten luita. So many new materials have been developed, including one that's been made out of ground animal bones. And that's lining the top floor of the heat shield to try and keep the temperatures behind this behind that heat shield in the spacecraft as low as possible so that electronics can work, for example. 10 erilaista mittauslaitetta kerää tietoa esimerkiksi auringon magneettikentästä ja aurinkotuulista. Lentorata on suunniteltu niin, että alus voi ensimmäistä kertaa tutkia sekä auringon eteläistä että pohjoista puoliskoa. Measuring the solar wind, we can learn about the composition of the sun itself, and we can also get a better handle on how space weather works. So we want to better understand how the sun changes the near-Earth space environment that also affects GPS and satellite communication. Aluksen matka aurinkoon kestää 3 vuotta. Se on tarkoitus laukaista vuonna 2020. Kaikkein lähimmäs tähteämme näyttää jo sitä ennen ehtivän Yhdysvaltain avaruushallinto NASA. Se laukaisi elokuussa aluksen, jonka tavoite on lentää vain noin 6 miljoonan kilometrin päähän auringosta. Espanjan liigassa Girona venyi yllättävän tasapeliin Barcelonaa vastaan. Barcelona-maaleista vastasivat Lionel Messi ja Gerard Piqué. Messille osuma oli 8. ottelun aikana. Gironan tehomies oli joukkueen molemmat maalit tehnyt Christian Stuani. Stuanin maalit syntyivät sen jälkeen, kun Barcelona puolustaja Clément Lenglet oli saanut punaisen kortin. Suomi hävisi lentopallon MM-kisojen päätösottelunsa Venäjälle ja tuloksena kisoista oli 13. sija. Suomi törmäsi Venäjän puolustukseen ja Venäjä vei ottelun torjunnat 13-1. Nuoret pelaajat Samuli Kaislasalon johdolla haastoivat ennakkosuosikin rohkeasti. Venäjä vei ottelun 3-0 ja jatkaa 6 parhaan joukkoon.
Suomen urakka jatkuu tammikuussa EM-karsinnassa, joka on tärkeä etappi myös olympiapaikan tavoittelussa. Kim Koivu sijoittui 7. golfin Eurooppa-tuurin osakilpailussa Portugalissa. Koivu käytti päätöskierrokseen 67 lyöntiä ja päätyi yhteistulokseen 15 alle. Kuvassa pelaava Mikko Korhonen oli ennen viimeistä väylää kiinni 4. sijassa, mutta tripla bogey tiputti Korhosen yhteistuloksessa 12. Kilpailun voitti Englannin Tom Lewis yhteistuloksella 22 alle paarin. Ja aamun uutisten päätteeksi mennään vielä sääkartoille. Hyvää huomenta. Viikko alkaa meillä suurelta osin poutasään merkeissä. Luoteesta virtaa Suomeen viileämpää ilmaa ja öisin voi olla jo pakkasta ihan eteläisintä Suomea myöten. Alkuviikolla sateet jäävät siis vähiin, mutta tuossa keskiviikon tienoilla Suomea lähestyy lännestä hyvinkin laaja matalapaine sateineen. Ja viikon puolivälistä eteenpäin sää on sitten meillä epävakaista ja sadetta tai sadekuureja tulee lähes päivittäin. Ja tuuletkin ovat sitten keskiviikosta eteenpäin aika ajoin hyvinkin voimakkaita. Ensi yö on alkuviikon öistä kaikista kylmin ja hallaa tai yöpakkasta voi olla ihan eteläisintä Suomea myöten. Jatkossa yöpakkasia on sitten lähinnä maan pohjoisosassa, kun etelässä yöt hieman lämpenevät. Sadekuuroja on yön ja aamun mittaan tullut lähinnä Lapissa ja paikoin myös Pohjois-Pohjanmaalla. Ja samanmoisena tilanne jatkuu myös iltapäivän aikana. Sadekuuroja kehittyy kyllä paikoin myös maan etelä- ja keskiosaan, mutta suurelta osin sää on kuitenkin etelässä iltapäivän aikana poutaista. Ja sadekuurot ovat yleisimpiä Pohjois-Pohjanmaan, Kainuun ja Itä- ja Pohjois-Lapin alueella. Lämpötilat jäävät päivällä etelässä lähelle 10 astetta ja pohjoisemmassa Lapissa lämpötilat voivat olla iltapäivälläkin vain 5 asteen tienoilla. Illan mittaan pohjoisessa tulee edelleen sadekuuroja, Kainuussa ja Itä-Lapissa kuurottelee vettä ja toisaalta sitten myös länsirannikolla ja lounaassa sadekuurot ovat illan tunteina mahdollisia, mutta yleisesti maan etelä- ja keskiosassa sekä Länsi-Lapissa sää on poutaista ja laajalti myös selkeää. Huomiseksi Suomeen vahvistuu vähitellen korkeapaineen selänne ja tuon korkeapaineen myötä tiistai-päivä on sitten poutainen ja yleisesti myös aurinkoinen. Iltapäivän ja illan tunteina lännestä alkaa pilvisyys pikkuhiljaa lisääntyä ja keskiviikon vastaisen yön aikana sadealue liikkuu Suomen yli itään. Ilmanlaatu on ollut tyydyttävä Lahdessa sekä pääkaupunkiseudulla. Kokkolasta, Vaasasta ja Turusta nuo aamun mittaustiedot puuttuivat, mutta muissa pisteissä ilmanlaatu on ollut hyvä. Ja tuuli on merillä kovaa ja Pohjois-Lapissa maa-alueillakin tuuli on voimakasta. Loppuun vielä muun maailman sääennusteet.